Täällä myöskin lanseerataan tänään semmoisia keinoja, jotka auttaa tätä keskustelua ja konkreettisia välineitä siihen, miten ihmiset tulisivat kuulluksi ja jotta keskustelu johtaisi konkreettisiin toimenpiteisiin. Ehkäpä yksi tällainen toimiva keino voi auttaa jopa tämän seuraavan pelin kautta, jossa kyse on Urapolut-pelin lanseerauksesta. Niko Engström Uhma Oy:stä tulee kertoa meille tästä lisää. Niko ansaitsee aplodit. No niin, tervehdys vaan kaikille. Mä ajattelin, että mä en pysty samaan aikaan pelata ja kertoa tästä, koska mä oon sellainen perusputkiaivo, että jos mä rupean pelaamaan, niin mulla unohtuu kaikki puhuminen ihan täysin. Mutta siis ajatus oli sellainen, mitä me lähdettiin STM-työryhmän kanssa miettimään, että kun tämä segmentti, kelle haluttaisiin tätä hyvää kampanjaideaa viedä eteenpäin, niin se on aika laaja, eli siinä on miehet ja naiset ja oikeastaan siitä heti työuran alusta niin sinne ihan eläkeikään asti ja haluttaisiin antaa joku sellainen kokonaiskuva ja millä tavalla pystyttäisiin niin kuin perinteisten viestintäkeinojen ympäriltä sit löytää semmoinen hauska, vähän kevyempi tapa tuoda sit niitä keinoja ihmisten niin kuin ulottuville ja sitten me lähdettiin ideoimaan sellaista pelillistämistä ja sieltä sitten syntyi tämmöinen. Ensiksi sen nimi oli Urapolku, mutta niin kuin tässä on monta puhujaa jo sanonut, niin useimmiten se koostuu oikeastaan pienistä poluista se ihmisen ura tänä päivänä. Ja sitten STM ryhmä sitten sanoi, että voisiko se olla Urapolut. Ja Urapolut sitten tuli tämän pelin nimeksi. Ja sen idea oli siis sellainen, että päästäisiin antamaan kokonaiskuvaa, että minkälaisia haasteita on eri iässä erilaisissa niin kuin elämäntilanteissa olevilla heidän urapolullaan. Et vaikka tämä peli on niin kuin hyvinkin tämmöinen kevyt, tavallaan kujan juoksu, estehyppypeli, niin sen yksi iso tehtävä oli tietenkin opastaa ja tavallaan sillä vähän salaa opettaa niistä haasteista ja kuvioista ja antaa myös sit niitä käytännön vinkkejä, millä sitten ehkä sitten kampittaa niitä haasteita, mitä elämässä ja siinä uralla tulee vastaan. Näkyy jotain. No niin. Eli me lähdettiin, täällä on, niin kuin löytyy haasteet ja ratkaisut, eli siellä on erilaisia, näette siellä, että siellä on eri ikäisille eri tyylisiä haasteita ja ratkaisuja, mitä voisit käydä lukemassa lisää. Ja pelin ohjeet on hyvin yksinkertaiset, eli nuolilla pystyy pikkasen hidastaa hahmoa tai sitten juosta, mutta tärkeää oli pitää mielessä myös se, että juokseminen tuolla omalla urallaan, niin kovasti kiirehtiminen, niin se kuluttaa vain enemmän energiaa ja sillä ei kyllä kauhean pitkälle pötkitä. Välilyönnistä siis hahmo hyppää ja idea oli sellainen, että tässä pelissä siis sekä kerätään että väistellään määrätynlaisia ikoneita. Ja ne näkyy nyt tuossa. Ja me haluttiin STM:n kanssa niin kuin rakentaa sellainen käsitys, että nämä ikonit ei ole kauhean tiukasti sidottu mihinkään määrättyyn asiaan, vaan ne kertoo niistä samalla tavallaan niistä symbolisesti niistä asioista, joillekin energiaa tuo just ystävät, vapaa-aika, harrastus. Tähti voi merkata jotain positiivisia ajatuksia tai asioita, mitä tulee siinä urapolulla vastaan. Eli se voi olla ylennys, kiitokset, palkankorotus tai joku muu tällainen asia. Ja myöskin tässä on sitten tehtävänä oli sellainen, että kun me haluttiin se, että nuoret ihmiset ja vanhemmat ihmiset, jotka tätä mahdollisesti sitten pelaavat, niin he pääsisivät katsomaan sitä sillä tavalla, että esimerkiksi viikonloppu niin saattaa olla kaksikymppiselle pikkasen erilainen kuin mitä se on sit, niin kuin vaikka nyt nelikymppiselle niin kuin minä, niin se voi olla vähän erilainen, että mä ehkä lepään sen, mutta kaksikymppinen saattaa tulla maanantaina pikkasen väsyneempänä töihin. Eli haluttiin tuoda sellaisia muuttuvia tekijöitä, että myöskin osa näistä ikoneista siis muuttavat sitä luonnettaan pelin edetessä. No sitten siellä on tietenkin pommi, joka edustaa tämmöisiä odottamattomia ja odotettavissa olevia muutoksia, jotka on yleensä niin kuin vastoinkäymisiä, haasteellisia tällaisia asioita, jotka voi olla sitten just näitä YT-neuvotteluja, haasteellinen joku työtilanne tai sitten sairastuminen. Ja näitä sitten yritetään tässä pyöritellä. Tässä vaiheessa peli on,
oikeastaan vain läppäreillä ja pöytäkoneella tarkoitettu, koska tämä oli tietenkin idea, että vastoin kaikkia ehkä niin kuin sanotaan työnantajien ajatuksia, niin tätä olisi tarkoitus, että päästäisiin pelaamaan työpaikalla. Ja sitä kautta sitten oppimaan ja saamaan kuvaa myöskin sen oman työtiimin tai työkollegoiden kautta, että minkälaisia haasteita on esimerkiksi 26-vuotiaalla ja minkälaista on esimerkiksi vaikka 45-vuotiaalla normaalisti sitten siinä työelämässä. Mutta mä näytän tästä nyt sillä tavalla, jokainen voi sitten omalla läppärillään tai pöytäkoneellaan käydä katsomassa tätä vähän tarkemmin. Mutta siis tässä valitaan hahmo, se voi olla miespuolinen tai naispuoleinen, ja klikkaamalla sitä hahmoa, niin päästään siis tähän itse peliin. Tuolla ylhäällä te näette, että siellä juoksee ikä, joka kasvaa, ja siinä on myöskin energia, ja nyt mä pystyn vähän ottamaan tästä vähän juoksuaskeleita, ja näitä kerätään siis näitä paristoja sillä, että jaksamista saataisiin. Pisteitä saa sillä, että kerätään noita tähtiä, ja yritetään väistellä noita. Niin kuin nyt huomasit, että nyt mä vähän hidastuin, kun on sen ikäinen, että tämä... Oi. No niin. Eli tämän idea on tosiaan se, että vaikka tässä on tämmöinen niin kuin kevyt ja vähän viihteellinen kuvio ympärillä, niin ajatus on sellainen, että tässä myöskin jaetaan näitä tietoja. Ja sitä kautta päästään niin kuin mukaan näihin ohjeisiin ja juttuihin, mistä päästään lukemaan tarkemmin sen iän, mihin ollaan päästy, niin sen haasteista ja niistä ratkaisuista, mitä sitten STM on tänne sitten kirjaillut. Plus, että täältä sitten pääsee lukemaan tarkemmin terveellinen työ -sivustolta lisää kaiken näköistä, mitä tämän kampanjan sisällä on. Yksi ajatus tässä tietenkin tässä pelissä oli sellainen, että pystyttäisiin jättää tämä elämään niin kuin omaa elämäänsä toimimaan sellaisena autonomisena ohjaimena täällä taustalla, koska kampanjan aihe on tosi hyvä ja se on sellainen, mikä on tärkeä, niin haluttiin tehdä sellainen, joka tämän kampanjan, vaikka tämä nyt päättyisi tämän kliimaksin jälkeen, niin tämä peli jäisi elämään tuonne taustalle ja tätä pystyttäisiin sitten jatkossa niin pelaamaan sitten tästä eteenpäin ja kenties sitten seuraava kampanja, niin sen elementtejä sovitetaan tähän peliin, eli tämä peli muokkaantuu, kun tämä on nyt luotu, niin tätä sitten kasvatetaan ja luodaan sinne erilaisia pelillistämisen keinoja, ja sitä kautta sitten seuraavat kampanjat saa myös sitten niin kuin tuulta purjeisiin. Ja tämä tulee, me niin kuin näissä kaikissa pelikuvioissa, niin tämäkin oli sellainen, että me ollaan viimeiset kuviot tänne naputeltu varmaan viime yönä, Ja meillä semmoinen kuvio on tässä tulossa, että saa Facebookiin jakaa tätä sen jälkeen. Sinne tulee linkki, mutta Facebook ei ole vielä sitä hyväksynyt. Se kun sinne saadaan, niin pääsette haastamaan ystävienne pelaamaan tätä ja saatte näitä omia pisteitäne ja mihin asti päästään pelissä. Ja tarkoitus on tietenkin päästä sinne kultakelloon ja eläkeikään asti, mutta jokainen saa sitten kokeilla, jolla näppäinsormet toimii paremmin kuin mulla, niin päästä sitten pelailemaan vähän pidemmälle. Siinä tämä osuus. Kiitoksia. Kiitos, Niko.